Ja Blackbirds siirtyy johtoon, jossa kolmikymmentä 1-27, maalitekijä 28, Heli Salonen. Syöttäjät ei syöttäjä. Jaajassa 32-35, vanteessa tasoittaa. Maalitekijä 75, Iina-Maria Aaste, syöttäjä 15, Alma Mäenpää. Ja samassa ajassa Panthers joutuu vaihtamaan maalivahtia. Ja maalille kenttäpelaajista numero 22, Sauri Vihalainen.
loistavan torjunnan esitti Sofi Pihalainen. Ja ajassa 35.38 Läkkös jälleen kerran maalilottoon. Maalitekijä numero 14, ei se Luoma. Luomi ja syöttäjä 76. Tai jatkeliko. Thank you.
Ja ajassa 37.41 tapahtui maali. Kakkois teki maali. Ja maali teki numeros 76. Kaija Lehtoinen, syöttäjä. Syöttäjä ei ole vielä täyttää. Ja samaan aikaan ajassa Pantes. Numeros 5. Vuorinen, iso joukkojen rangaistus, kakkoskas, piittaamaton fyysinen pelitapa. Thank you.
Ja tapahtumia liittää. Blackbirdsin kuudes maali, maalintekijä oli numero 28, Heli Salminen, ja syöttäjä 11, Nella Muone. Ja ajassa 40-48, Anders aikalisää. Jäässä 41-59, Blackbirds 7. maali, maalintekijä 25, Elva Kirjalainen. Come on.
se meni ymmärtämään. Varmaan vesi koko. Ja ajassa 43.04 Blackbirds numero 8, Emilia Lundén 2 minuuttia työntäminen.